Kun olet saanut karttanäkymän valmiiksi, tallenna karttanäkymä myös työtilana. Valitse työkalurivistä tallenne ja avaa työtiloja ja paina tallenna karttanäkymä työtilaksi. Kirjoita työtilan nimi ja työtilan kuvaus. Tallennettaessa työtilaa täytyy muistaa klikata ruksikohtaan Näytä työtila myös muiden käyttäjien listoilla. Jos opettaja ei ruksaa tätä kohtaa, oppilaat eivät löydä työtilaa. Määrittele, kenelle jaat työtilan. Ja paina tallenna. Karttanäkymä on nyt tallennettu ja sitä pystyy jakamaan myös tummennetusta linkistä.